Vapaa ohjelmassa Helsingin luistelijoiden joukkue. Valmentajana Anu Oksanen jännittää siellä kentän laidalla. Viisinkertainen MM-kultamitalisti joukkue ja nyt desibelit nousevat jo todella korkealle täällä. On todella jännittävää. Transformers-elokuvasta robottiteema. Skifi-maailmaan päästään nyt ja alussa nähdään mielenkiintoinen liike, jota ei ennen MM vielä ole nähnyt. Marikolta aloittaa luovalla nostolla, jossa nähdään pivottavassa blokissa tehtävä nosto, joka todellakin on aivan uutta ja ennennäkemätön. Pistää läpimeno. Tässä vaativa ryhmänosto, asennon vaihtoineen ja myös pyörimissuunnan vaihtoineen. Lisäksi kaikkia ulostulo. Hienoa työtä. Upea samanaikaisuus kuoleman spiraalissa. Horjahdus jälkimmäisessä twisselissä. Oi, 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 kaatuminen! Loppu kohoaa hienosti taiteellisessa blogissa. Unity Suomen ykkösjoukkue, anteeksi Suomen kakkosjoukkue, tässä menee jo ihan sekaisin. Kaikki pasmat täällä. Sai pitkän taistelun jälkeen MM-edustuspaikan kotiyleisön eteen vasta ihan viime hetkillä. Voitti Team Unityn tuossa taistelussa maailman tai Suomen parhaista, kauden parhaista pisteistä. Ja pääsi sitten tänne kotiyleisön eteen puolustamaan maailman mestaruutta.
teki sen hyvin, ohjelma oli hyvä. Se yksi kaatuminen sinne tuli, varmaan kohta nähdään hidastuksesta, että minkälaiseen kohtaan se kaatuminen lopulta tuli. Erinomainen ohjelma Marigoldilla tiukassa paikassa ja ohjelmassa on niin paljon mielenkiintoisia uusia elementtejä, täsmällistä työskentelyä. Draaman kaari tässä ohjelmassa erittäin nerokkaasti laadittu ja alun pivottavassa blogissa tämä tehtävä nosto, luova nosto, tukee hyvin ohjelman koreografiaa. Ja kyllä tämä oli taidokasta ja näyttävää luistelua, todella unisono heillä erittäin hyvin hallussa. Läpimenot olivat vauhdikkaat ja täsmälliset. Pieni herpaantuminen tuossa Twissel-sarjan lopussa ja se varmasti vaikeutti vähän sitä, että luistelijoiden paikat eivät ihan olleet oikeissa kohdissaan. Kuolemaspiraali hyvällä vauhdilla, unisono täydellinen, joten kyllä tässä laatupisteitä paljon saadaan plussalle. Tässä näemme nyt tätä Twissel-sarjaa. Ja siellä pieni kaatuminen tuossa taiteellisen rivin alussa, joka sakottaa vähän sitten tuota sen elementin laatupistettä ja toki siitä se yhden pisteen kaatumisvähennys tulee. Anu Oksasen apuna valmennuksessa Tiina Turunen, jonka eläytymistä nähtiin siinä hetki sitten. 12 MM-mitalia Marigold Ice Unitilla on. Loistava joukkue mitalitilastossa. Kakkosena Team Surprise vielä on siellä mitalitilaston kärjessä kaikkien aikojen listalla, mutta joukko on lopettanut, joten nyt jännitetään. Team Marigold Ice Unity on saanut vapaa-ohjelmassa 142-80. Ei pysty pesemään rokettesia tässä vapaa-ohjelmassa. Siellä näkyy tuo vähennys. Ja katsotaan sitten tuo kokonaispiste. Se riittää kärkipaikkaan 228-70. Siinä ei ole kuin aivan murto-osa eroa. Ihan käsittämätöntä. Marigold ykkösenä. Rokettes kakkosena ja tiedättekö mitä se tarkoittaa, että kaksi mitalia tulee, koska vain yksi joukko on jäljellä, sitä voidaan juhlia, mutta minkä värisiä, sen ratkaisee sitten seuraava joukkue.